Kyllä. Nopeasti, meillä on koko päivää. Oletteko te ihan varma, että tästä voi tehdä jotain järkevää leppää? Okei, Vertti, voisit sä selittää vähän sen tätä, koska mä en vielä niinku ihan tajua. Katsotaanpa. Joo, siinä on vaan siis sulla kaiken maailman kuninko, ja sitten kun Conaboy Brian voi olla pahit. Se juo kaiken pannapojen vaan. Mutta sitten isäntä myrkyttää valaa. Sitten se mies puhuu ensin kaikille, että Conan on pahis. Sitten koko maailma räjähtää. Reluctantly crouched at the starting line. Engines pumping and thumping in time. The green light flashes, the flags go up. Churning and burning, they yearn for the cup. They deftly maneuver and muscle for rank. Fuel burning fast on an empty tank. Reckless and wild, they pour through the turns. Their prowess is potent and secretly stern. As they speed through the finish, the flags go down. One man still driving and striving as fast as he can. The sun has gone down and the moon has come up. And long ago somebody left with the cup. But he's driving and striving and hugging the turns and thinking of someone for whom he still burns. He's going the distance. He's going for speed. Voitko antaa limakin? Eipä peliä. Ole vakovainen. Hyvä. No flashbulbs, no line. He's haunted by something he cannot define. Vegani tripla extra kerrossaan purilaisia tarjouksessa. Tripla majoneesilla. Söi koodin. Mut taisi olla liikaa. Sitten oli vakava. Sattuu. Mitä sä oikein meinaat tehdä? Minulla on sopiva lääke. Oikein kivuton. Mitä se oli? Rotan kurkku mennä passille. Tänään meillä on vieraina läskeen mies Valas ja hänen assistentinsa Skunkki.
sen täskin syystä. Hän on painavin mies. Hän painaa 1042 kiloa. Hän on uusi maailman ennätys. Vanha ennätys on 300 kiloa. Ja yhdensäisyys kuukki maailman 12 mies! Oli erittäin vaikea. Minun piti syödä jopa 1000 miljardia Google Flexia Hesen kastiketta. Se on salaisuuteni. Niitä pitää syödä päivittäin yli 1 000 000. Minun salaisuuteni? Minä käytän erittäin tehokasta pesuainetta. Hesen kastiketta. Sillä minä voin pestä hiukseni, kasvoni, ruumiini ja käytän sitä jopa hammaspahanana. On olemassa huhuja, että olet syönyt havin. Joo, mulla oli kerran niin kova nälkä, että mä menin sinne eläinkauppaan. Siellä oli niin paljon eläimiä, mutta se, joka tuli heti vastaan, niin se oli Havi-niminen undulaatti. Se on erittäin harvinainen laji, mutta mitäs mahtaa? Nalle, katsotaanko pieni leffa? Yeah. Joo, kyllä mä tiesin, että sä halusit. I sing alone. My company me. I like to be private. Singing jazz. Se ei kuollut. Oho, puukko soittaa. En ole puhunut hänen kanssa ehkä 200 vuoteen. Moi! Mitäs kuussa kuuluu? Sait milloin vasta? Nytten! Valas yhdyksi havi. Konan overrajan. Joo, mä voisin yrittää myrkyttää se, kun mulla on tää eläinkauppa. Sitten, koska se syö kaikkea, mitä tulee eteensä. And of course me. Nalle, otetaanko kuukkoa? Jazz. Joo, kyllä mä tiesin, että sä haluat. Sä oot niin auttavainen. Hyvä, olet sovitteessa paikassa. Tietysti olen aina siellä, missä sovitaan. Mutta nopeasti, Hesen kanta-asiakkaani odottavat. Tärkeä asia. Valas. Valas? Tuttu nimi. Onko hän se kanta-asiakkaani Hesburgerissa? Syö Hesen kastiketta. Mitä hän on tehnyt sinulle, pikkupoju? Myrkytä se. Myrkytä Hesen kastikkeet. Hän syö niitä koko ajan. Mitäs minä siitä saan? Tiedän, että eläinkaupastasi saa vaikka mitä. Kävisikö Hesen koira? Olisi hyvä diili. Taas se on vähän harvinaista, mutta diili on diili. Ole varovainen. Tässä on paikka. Nyt. Se pitää vielä myrkyttää. Siinä on niin paljon makua, ettei myrkky maistu oikeesti. Hän kuolee. Valas kuolee. Maku. Ei tule tarpeeksi. Saman tien kaikki. Pommi varmisteessa. Ei ole pommia. Halo? Heikki Salmela täällä. Onko Valas jo tullut? Niin kuin joka päivä. Lähetään hänet toimistoni. Minulla on hänelle maukas hampurilainen. Sitä on paljon Hesen kastiketta. Sisään. Niin, tässä on uusin hampurilaisemme. Paljon Hesen kastiketta. Ole varovainen.
Erinomaista. Ole varovainen! Valas, tää on hyvä. Niin kipeä vatsa. Koska on näin kipeänne? Ei voi olla Hesen kastike. Hesen kastike ikinä pettäis mua. Hei, mullahan on yksi kaveri, joka vois vähän jelppiä. Se jelppi muakin kerran vähän tommosessa samanlaisessa tilanteessa. Se on vähän pelottava, mutta kyllä se jelppas mua. Rollin', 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 rollin'. Rollin', No niin, tämä on laha. Vatsassa on yli hampurilaisia. Niistä on liikaa majoneesia, joka on varmasti ollut ikävää. Näissä majoneeseissa on ollut jotain myrkkyä, niinku sellaista myrkkyä, joka on ollut tämmöisessä. Ja sitten se on koreillut niinku tälleen ja sit siellä on ollut ilmakuplia ja ratkaisu on! Avataan maa! moving, though they're disapproving. Keep them doggies moving rawhide. You're trying to disrupt and throw. Soon we'll be living high and wide. Nyt alkaa! Ole varovainen! Aina! My heart's calculating, my true love will be waiting at the end of my ride. Move 'em out, hit 'em up, head 'em up, move 'em out, hit 'em up. Cut 'em out, ride 'em in, cut 'em out, ride 'em in rawhide. Tästä on Mä oon poissa.
jotain mua vastaan, että taidaan hoitaa nimikirjoituksia.